Moi kaikki. Niin mä nyt menen. Kaikki ei oo edes täällä. No kun täällä on vain jotkut ihmiset kävelemässä. Mutta en mä näe ketään torilla tai tiessä, niin kattokaa. Mä vihaan tätä. Mut se on joulu, niin kyllä se pitäisi olla noin. Tää on mun fit check. Te voitte nähdä tästä. No en mä nyt. No. Noin. En mä pystynyt vaihtaa kengät, koska mulla ei avaimet, äidillä on. Ja se on sittarissa. Mut mä puin pitkät sukat. Ja niin. Mä näytän nyt hienolta oikeasti. Hei. Mä näin mun veljen auto. Ei voi kun se on parkattu täällä. Meillä on 2 autoa. Työauto ja sitten perheauto, joka on tosi mini. Se on se